Saatte nyt valita. Teillä on mahdollisuus vaikuttaa tähän luentoon. Kiinnostaako teitä enemmän päiväkodit tai synnytyssairaalat? Synnytyssairaalat, joo. Mä ajattelin, koska päiväkotiasiaa tuossa sivuttiin jo Eeva Ruotsalaisen toimesta. Elikkä tämä on aika tämmöinen interaktiivinen luento. Mä oon tosiaankin tartuntatautilääkärinä tällä hetkellä THL:ssä. Mä oon kliiniseen mikrobiologiaan erikoistuva lääkäri ja peruskoulutukseltani anestesialääkäri. Toiminut aika paljon tehohoidossa. Elikkä jos mennään heti näihin kysymyksiin. Potilaalla on todettu salmonella infantis, mutta hän on nyt oireeton. Kuinka moni teistä pyytäisi tästä näytteet oireettomalta potilaalta? Käsi ylös. Ei kukaan. Hyvä. Kuuluuko lääkärin tehdä tästä tartuntatauti-ilmoitus? Ei. Ei kuulu. Okei. Eli otetaan se vähän myöhemmin. Sitten seuraava kysymys. Salmonella-infektioon sairastunut riskiammatissa toimiva työntekijä on pidätetty töistä. Onko lääkehoito maksuton? Kuinka moni on sitä mieltä? Käsi ylös. Joo, suuri osa. Entä onko sairaalahoito maksutonta tälle henkilölle? Ja korvaako Kela työnantajalle palkan työstä pidätyksen aikana? Okei. Eli vähän taustaa salmonelloista. Salmonellathan on gram-negatiivisia, fakultatiivisia, anaerobisia sauvabakteereita, eli ne voi lisääntyä sekä hapellisissa että hapettomissa oloissa. Ja näitä bakteereita tunnetaan, ne jaotellaan tämmöisten pinta-ominaisuuksiensa mukaan, ja niitä on nyt yli 2500 eri serotyyppiä, joita tunnetaan. Ne ei kuulu ihmisen normaalifloraan missään tapauksessa. Ne voi aiheuttaa suolistoinfektioita, siis nämä tavallisimmat niin sanotut ripulisalmonellat, ja niistä tavallisimmat on salmonella enteritidis ja salmonella tyfimuurium. Tai sitten ne voi aiheuttaa vakavan yleisinfektion. Eli lavantautia aiheuttaa salmonella tyyffi ja pikku lavantautia aiheuttaa salmonella paratyyffi. Ja näähän on sekä nämä ripulisalmonellat että tyyfi ja paratyyfi, niin on yleisvaarallisia tartuntatauteja. Meillähän on Suomessa tartuntatauti-ilmoituksiin perustuva tartuntatautirekisteri, joka aloitti toimintaansa syyskuussa 1994. Ja sinne tulee sitten ilmoittaa yleisvaaralliset tartuntataudit, joihin sekä salmonella että salmonella tyyfi ja paratyyfit kuuluu. Ja sitten on tämmöinen toinen kategoria, ilmoitettavat tartuntataudit ja sitten muut rekisteröitävät mikrobilöydökset. Laboratorion kuuluu tehdä kaikista näistä löydöksistä ilmoitukset THL:ään. Paitsi sitten tämmöisistä, jotka on kuuluu ihan näihin kliinisiin perustein diagnosoitu. Ja tosiaankin, niin kun kysymyksenä oli, että kuuluuko lääkärin tehdä tartuntatauti-ilmoitus tästä salmonella infantiksesta, niin ei kuulu, koska tämä on yleisvaarallinen tartuntatauti, mutta siitä ei tarvitse tehdä ilmoitusta tartuntatautilomakkeella A, vaan se menee laboratorioilmoituksena. Ilmoitus menee eläinlääkintäviranomaisille, jos tämmöinen henkilö, joka on salmonella positiivinen, työskentelee tai asuu tuotantoeläintilalla. Ja sitten aivan kuten kaikki olitte kaikki yksimielisesti sitä mieltä, että seurantanäytteitä ei tule ottaa, niin niitä tosiaankaan ei tule ottaa, ellei henkilö ole sitten riskiammatissa. Ja riskiammatissa olevalta vaaditaan sitten kolme peräkkäistä negatiivista salmonella-näytettä ennen kuin hän saa palata työhön. Yleisvaarallisten suolistomikrobien ja kaikkien yleisvaarallisten tartuntatautien ja ilmoitettavien tartuntatautien hoito, diagnoosihoito ja eristäminen on potilaalle maksuttomia. Eli vielä tässä vaiheessa niin kunta on se maksumies. Ja Kansaneläkelaitos korvaa tulonmenetykset työstä pidättämisestä, jos joko tartunnan saaneen kohdalla tai sitten, että jos vanhempi joutuu hoitamaan kotona tartunnan saanutta lasta.
toinen kysymys. Salmonella positiivinen henkilö, joka työskentelee riskiammatissa ja työskentelee elintarviketyöntekijänä. Onko hänet ehdottomasti pidätettävä työstä vai voidaanko siirtää muihin tehtäviin? Kuinka moni pidättäisi hänet työstä? Ei kukaan. Okei. Ja riskityöllähän edelleen vielä tässä vaiheessa tarkoitetaan niitä henkilöitä, jotka työskentelee vastasyntyneiden osastolla tai on osallisena vastasyntyneiden ruoan valmistukseen, vesilaitoksessa työskentelevät, jotka on välittömässä kosketuksessa jakeluun menevän veden kanssa ja tehtävissä, joissa käsitellään paljon käsin helposti pilaantuvia elintarvikkeita ja myöskin sitten maidon käsittelytehtävissä toimivat henkilöt. Riskityötä tekevä henkilö ei saa toimia työtehtävässään oireisena, jos hän sairastaa vatsatautia, että oli se mistä syystä tahansa tai mistä niin kuin pöpöstä tahansa aiheutuva tämä vatsatauti, niin hän ei saa toimia niissä työtehtävissä, jotka kuuluu näihin neljään riskikategoriaan. Mutta mikäli tämä henkilö on työkykyinen, niin hänelle voidaan järjestää semmoisia työtehtäviä, joissa tartuntariski vältetään. Kolmas kysymys. Riskityöntekijä, joka on käynyt ulkomailla ja on ollut Pohjoismaiden ulkomailla enemmän kuin 4 vuorokautta, niin hänen tulisi jättää salmonella näyte, jonka tulee olla negatiivinen ennen kuin hän saa palata töihin. Kuka maksaa tämän näytteen oton? Onko se kunta? Kuinka moni on sitä mieltä? Vai onko se työnantaja? Ja entä sitten, jos todetaan salmonella, niin kuka sitten vastaa näistä jatkotutkimuksista? Sekin on tämmöinen usein toistuva kysymys. Ja vielä lisäksi, niin joskus tulee tämmöisiä kysymyksiä, että pitääkö riskiammatissa toimittaa puhdas salmonella näyte vuosittain ja kuka siinä tapauksessa vastaa kustannuksista. Nämä on tämmöisiä kysymyksiä, joita saatetaan kysyä tartuntatautilääkäriltä. Sitten meillä on vielä yksi tämmöinen kysymys, että 15-vuotias koululainen, jolla on oireeton salmonella kantajuus ja häntä on koulussa kielletty osallistumasta kotitaloustunneille. Onko tämä perusteltua? Tällä henkilöllä on suuri huoli siitä, että ei saa lopputodistusta, kun suoritus puuttuu. Eli käydään läpi vähän näitä. Eli nämä rutiininomaiset testaukset, jotka aina tehdään tämmöiseltä matkalla olleelta riskiammatissa toimivalta henkilöltä, ne kustantaa aina työnantaja, jos henkilö on oireeton. Mutta jos tässä sitten ilmaantuu tautia, joka pitää hoitaa, niin se menee sitten kunnan piikkiin, koska tämä on edelleenkin yleisvaarallinen tartuntatauti. Ja tämä uusi tartuntatautilakihan on työn alla, mutta se etenee vähän hitaasti, osittain tästä sote-uudistuksesta johtuen, että niin kauan kuin meillä ei ole sote-uudistusta, niin me ei myöskään tiedetä, että miten tartunnan torjuntaan liittyvät asiat, että kenen pussista ne menee jatkossa. Se on vielä avoinna. Mutta tarkoitus on, että tämä uusi laki tullessaan sitten, että nämä salmonella-testaukset kohdennettaisiin sen lain puitteissa lähinnä näihin riskityötä tekeviin, jotka on niin kuin suoranaisessa tekemisissä sitten tämmöisten pilaantuvien elintarvikkeiden kanssa. Ja että myöskin tämmöiset turhat tavallaan testaukset oireettomilta, että ne lopetettaisiin. Mutta se on vielä tulevaisuutta. Ja sitten tästä oireettomasta koululaisesta sen verran, että hän ei toimi missään riskiammatissa, että jos hän osallistuu kotitaloustunnille, että hän ei toimi missään tämmöisessä laitosmaisessa
ruoan valmistus- tai jakelusysteemissä, että hän saa osallistua kotitaloustunneille edellyttäen, että noudattaa hyvää käsihygieniaa. Eli että semmoinen, se ei ole perusteltua, että semmoinen nuori suljettaisiin pois. Okei, sitten me voidaan hypätä tämän yli, koska tämä on vähän sama kuin tuo tulirokko. Mutta sitten meillä on tämmöinen mielenkiintoinen tapaus, ja meillä on ihan asiantuntijakin täällä, Irja Kolehmainen Pohjois-Karjalasta. Tässä oli yksi vuosi, kun keskussairaalassa kolmella vastasyntyneellä todettiin kahden viikon aikana salmonella-infektio. Ja myöskin yhdellä äidillä ja yhdellä hoitajalla oli salmonella. Ja ne oli näitä ihan ripulisalmonelloja, et ei ollut tyyfiä eikä paratyyfiä. Mutta tämähän on vastasyntyneiden osasto, eli riskityöpaikka. Ja myöskin niin salmonella on pikkulapsille, se saattaa olla hyvinkin vakava sairaus. Ja kaikilla näillä oli samaa salmonella-ryhmää, se tiedettiin. Mutta sitten ongelmana oli, että tämä oli 9.5. tämä tapaus todettiin, ja ennen sitä, niin 6.5. alkaen, niin sairaalassa oli ollut noin 100 synnytystä. Että aika paljon näitä altistuneita saattoi olla. Salmonellan itämisaikahan on semmoinen 6-72 tuntiin, mutta aina kun ruvetaan tämmöistä jäljitystä ja selvittelyä tekemään, niin pyritään 7 vuorokauden ajalta ennen sitä sairastumista kartoittamaan mahdolliset kontaktit, eläinkontaktit, pilaantuneet elintarvikkeet, ulkomaan matkat, kaikki tämmöiset mahdolliset. Eli että tässä oli monta niin mahdollista tartunnan saanutta. Kuinka moni teistä seulois koko henkilökunnan tämmöisessä tilanteessa? 3 vastasyntynyttä ja 2 äitiä. Ja tämä katsottiin kyllä ihan epidemiaksi jo tässä alkuvaiheessa. Että onko syytä seuloa henkilökuntaa tämmöisessä korkean riskin työpaikassa? Se on ihan asiallista. Ja kuinka moni lähtisi tästä tiedottamaan heti alkuvaiheessa neuvoloihin, kunnan sivuille, lehtiin, paikallislehtiin? Joo. Eli tämä asia hoidettiin sillä tavalla, että pyrittiin kartoittamaan kaikki oireiset, jotka oli ollut osastolla, ja sitten rajoitettiin vierailijoita sinne osastolle, että ainoastaan isät ja sisarukset sai tulla käymään. Ja tämäkin oli tämän tartunnan leviämisen kannalta, että pyrittiin sitä leviämistä estämään tällä. Ja koko henkilökunta seulottiin. Tässä oli tosiaankin synnytyssalin, synnytysvuodeosastojen ja vastasyntyneiden teho-osaston henkilökunnan seulonta. Ja niin kuin tässä jo aikaisemmin sanottiin, niin kannattaa ilmoittaa kliinisen mikrobiologian laboratoriolle. Silloin kun oli tämä KPC-epidemia pari vuotta sitten, niin se aiheutti aikamoista härdeliä HUS-labissa, vaikka siinä ei ollut näinkään montaa seulottavaa henkilöä, mutta maljoja ei välttämättä ole aina saatavilla, ja sitten tulee hirveä määrä näytteitä ja ei ole ehkä henkilökuntaakaan, että se on ehkä hyvä, jos aina jos vähän ennakoivasti, että ihan niin kuin tiedottamisenkin kanssa, niin että ennakoivasti ottaa laboratorioon tai infektiolääkäriin yhteyttä ja sanoa, että pitäisikö laboratorioon ilmoittaa, että tämmöinen näytemäärä on tulossa, että se helpottaa aina kaikkien työtä. No, kuitenkin niin tällä osastolla sitten niin pyrittiin kertaamaan hygieniakäytäntöjä, että ainahan vastasyntyneiden osastolla ja ylipäätään sairaalassakin aina painotetaan sitä, että sinne osastolle tultaessa ja sieltä mentäessä niin pitää kädet pestä ja viinata, mutta se ei ole aina niin itsestään selvää. Ja sitten tosiaankin niin tästä asiasta tiedotettiin hyvinkin laajalti silloin ihan alkuvaiheessa. Sitten, vaikka kaikki nämä toimenpiteet oli tehty, niin,
näitä löydöksiä alkoi tulla lisää. Ja sitten oli vähän paniikki päällä, koska oli kesälomakausi ja tämä alueellinen infektiolääkäri lähti lomalle ja hänellä ei ollut ketään sijaista nimetty. Ja aika hankala tilanne kaikin puolin. Et kaiken kaikkiaan löytyi 18 salmonella-löydöstä, joista 10 oli näitä vastasyntyneitä. Yhdellä oli jopa sepsis ja 6 vanhempaa ja sitten 2 henkilökuntaan kuuluvaa henkilöä, joilla oli tämä salmonella-infektio. No, täältä THL:stä sitten tuli ohjeet, että nyt pitää siivota perusteellisesti, että siellä on jotain pöpöjä siellä ympäristössä. Että kuten muistatte, niin nämä riskityötä tekeväthän on pidätetään työstä, että siellä oli jotenkin, että se ei henkilökunnan kautta päässyt leviämään, mutta ilmeisesti siellä tiloissa ja sitten saattoi olla myöskin ympäristössä muuten nämä synnyttävät äidit, että jos siellä oli kunnan alueella tämmöistä epidemiaa. Ja sitten kaikista synnyttäjistä otettiin tulo- ja lähtönäytteet. Ja pyrittiin sitten hoitamaan näitä infektoituneita henkilöitä yhdessä ja sitten pitämään myöskin semmoinen puhdas puoli, että terveet henkilöt saisi olla keskenään. Ja tässä myöskin harkittiin synnytysten siirtoa muualle, mutta tämäkin oli aika hankala tilanne, koska kesäaikaan Suomessa niin synnytysosastotkin on suljettuina, koska ihmiset on lomalla. No, tämä onneksi ratkesi sitten näillä tehotoimilla, että enää ei sitten se loppu, se tyssäsi siihen se epidemia. Ja sitten selvisi tämmöinen asia, että henkilökunnalla ja vierailla ja kaikilla oli yhteiset WC-tilat. Ja siellä oli käynyt yksi henkilö, koska nämä nyt sitten tyypitettiin nämä salmonellat ja ne oli samaa tyyppiä. Ja yksi henkilö oli käynyt vessassa ja selvisi, että yksi hoitaja oli siivonnut jonkun tämmöisen hyvin sottasen vessan, että ilmeisesti tämän henkilön jäljiltä, ja sitten hän oli sairastunut ja sitten se oli levinnyt siellä. Että tässäkin on niin kuin tämmöiset sairaalahygieniset aspektit ja ylipäätään niin kuin terveyskeskuksessakin, että voi olla ihan hyvä, että on eri WC-tilat henkilökunnalle ja potilaille. Okei, sitten me siirrytään seuraavaan pöpöön, eli tuohon meningokokkiin. Meningokokki on myöskin tämmöinen, josta usein tulee kysymyksiä ja se herättää paljon pelkoja. Tämä on tämmöinen tyyppitapaus, että varusmiehellä oli todettu meningokokkimeningiitti. Hänet kuljetettiin ambulanssilla keskussairaalaan ja oli ennen sairastumista ollut kotilomalla viikonlopun. Hän oli palannut kotilomalta 1 vuorokauden ennen oireiden alkua ja sitten hän oli odottanut odotushuoneessa yli 10 muun varusmiehen kanssa 30 minuuttia. Kuinka moni antaisi antibioottiprofylaksiaa tai profylaksiaa näille samassa odotushuoneessa 30 minuuttia olleille varusmiehille? Täällä puistellaan päätä kovasti. Tarvitaanko profylaksia ambulanssihenkilökunnalle? Niin, se on kysymys, että istuiko se vaan edessä vai oliko se siinä jotenkin hoitamassa. Ja entä tämä kotivään ja tupatoverien profylaksia? Antaisitteko tupatovereille profylaksiaa? Ja kannattaako tässä sitten jotain muita kartoituksia vielä tehdä? Eli siinä on monta kysymystä, mutta meningokokki on semmoinen Neisseria meningitidis, joka on gram-negatiivinen diplokokki, ja siitä on tunnistettu 13 eri seroryhmää. Ja tavallisimmat on A, B, C, 2V ja Y. Ne on ne tavallisimmat taudin aiheuttajat, ja se on osana normaali flooraa jopa 15% meistä, mutta se ei aiheuta tautia kaikilla. Ja sitä ei oikein edes tiedetä, että milloin se, että missä tilanteissa se sitten muuttuu semmoiseksi, että se saattaa aiheuttaa tautia, mutta se on ihan olemassa, että se ihminen on ainoa isäntä tälle bakteerille. Ja se leviää aika helposti pisaratartuntana ja aiheuttaa epidemioita tyypillisesti alle 5-vuotiaille ja nuorille aikuisille. Ja aivokalvotulehdus, joka on ehkä niin kuin tämä
pelätyin komplikaatio, niin sen kuolleisuus on itse asiassa aika pieni, että se on 1–2%, mutta meningokokkisepsiksen kuolleisuus on jopa 40%. Et siihen saattaa sitten moni tartunnan saanut menehtyä. Suomessa vuodesta 1982 alkaen rokotetaan varusmiehet tämmöisellä nelivalenttisella rokotteella, mutta siihen rokotteeseen ei sisälly suoja meningokokki B:tä vastaan. Ja Suomessa oli vuonna 2013 20 invasiivista meningokokkitapausta, ja niistä 50% oli meningokokki B:tä. Ja meningokokki B-ryhmän rokote on tosin hyväksytty Euroopassa vuonna 2013, mutta sitä ei ole vielä otettu käyttöön Suomessa. Ja meningiitti ja sepsis, jotka aiheutuu tästä meningokokista, niin ne on yleisvaarallisia tartuntatauteja ja niistä lääkärin on tehtävä tartuntatauti-ilmoitus tartuntatautilomakkeella A. Ja myöskin niin tässä, koska tämä on yleisvaarallinen tartuntatauti, niin diagnoosihoito ja eristäminen on potilaalle maksuttomia. Ja kuten mä äsken sanoin, niin seroryhmä B on Suomessa aika tavallisesti esiintyvä, ja sitten on myös C ja Y. Ja seroryhmäähän me ei saada siinä alkuvaiheessa tietää, että se tulee vasta myöhemmin, ja sitä käytetään epidemiologisessa tutkimuksessa. Ja kuitenkin niin, tämä on sen verran pelottava ja rajutauti, että lähikontakteille kyllä annetaan se estolääkitys, siproksiini yleensä, jolle ei ole vasta-aiheita, ja se tulisi antaa 24 tunnin kuluessa, mutta sen voi antaa jopa 4 viikkoa altistumisen jälkeen. Suurin riski lähikontakteilla sairastumiseen on 7 vuorokauden aikana siitä altistumisesta. Ja tämä leviää helposti suljetuissa yhteisöissä, kuten kouluissa ja myöskin sitten varusmiesten keskuudessa, koska tämä on tosiaankin tämmöinen pisaratartuntana leviävä tauti ja edellyttää sitten aika läheistä kontaktia. Eli että henkilöt, jotka asuu samassa taloudessa, on tupakavereita tai sitten hoitohenkilökunta, joka on ollut läheisessä tekemisessä, esimerkiksi on ollut elvytystilanne tai jotenkin muuten niin kuin antanut hyvin tämmöistä jotenkin niin kuin ihmisläheistä hoitoa, niin heille tulee sitten tarjota tämä profylaksia. Ja useimmiten päiväkodeissa ja kouluissa niin ihan käytännön syistä niin annetaan sitten kaikille ryhmäläisille se profylaksia. Sitten se oli tämä ensimmäinen meningokokkitapaus. Sitten tulee toinen tapaus, että 16. maaliskuuta otettiin silloiseen kansanterveyslaitokseen yhteyttä, että varuskunnassa oli todettu 2 B-ryhmän meningokokkitautitapausta. Ja sitten vielä samana päivänä, kun yhteys otettiin, niin oli vielä 1 epäily. Oli tämmöinen nuori mies, joka oli toimitettu keskussairaalaan, ja hänellä oli petekijöitä ja oli paha kuumetauti. Ja nämä miehet oli kaikki eri kasarmirakennuksista, ja kussakin majoittui noin 100 varusmiestä ja yhteensä 800 varusmiestä. Eli kuinka moni teistä antaisi nyt profylaksian näille tupatovereille, jotka on ollut siinä samassa? Entä kantahenkilökunta, jos he ei ole paljon näiden alokkaiden kanssa tekemisissä? Niin ja lähiomaiset. Niin, eli tässä tästäkin on olemassa tämmöinen ohje, THL:n tekemä vuonna 2013, ja ainakin niin kuin lähikontakteille, että samassa taloudessa tai jotenkin sitten tämmöisissä samantyyppisissä oloissa asuville henkilöille annetaan se profylaksia ja matalalla kynnyksellä sitten laajemmalle joukolle. Ja sitten jos tämä profylaksia esimerkiksi tässä tapauksessa saadaan toteutettua, niin näitä alokkaita ei ole syytä panna karanteeniin, mutta muuten, että jos he ovat mahdollisesti tartuttavia, niin he ei saa poistua sieltä
kasarmialueelta ennen kuin se varoaika on mennyt umpeen tai he on saanut profylaksian. Ja kantahenkilökuntaa ei ilmeisesti lasketa lähikontakteiksi, koska he ei ole niin läheisissä tekemisissä näihin alokkaisiin. Ja sitten kotiväelle, että jos on ollut tämmöinen mahdollisuus, että on voinut olla tartuttava kotiloman aikana, niin siinä tapauksessa myös heille. Sitten tähän, eli kolme varusmiestä, joilla oli meningokokki, tai kaksi, joilla oli diagnosoitu ja yksi, jolla oli epäily. Ja sitten todettiin lähikaupungissa vielä lisäksi tämmöisellä 25-vuotiaalla laitapuolen kulkijalla, amfetamiinin käyttäjällä, todettiin meningokokkia samanaikaisesti suunnilleen, että siinä oli pari viikkoa eroa. Niin kuinka moni teistä lähtisi selvittelemään, että onko hän ollut yhteyksissä tähän kasarmiin, jos se on lähialueelta? Ja miten sitten, että jos sieltä kämpältä, missä hän nyt on sitten majaillut, että sieltä löytyy muita tämmöisiä väärinkäyttäjä, vähän laitapuolen kulkija, nuoria, antaisitteko te heille profylaksian? Joo, ja tähän kysymykseen, että jos sitä kannattaa sitä yhteyttä sinne varuskuntaan selvitellä, niin sitä kannattaa, koska tämmöinen alueellinen epidemiakin voi olla kyseessä. Että ihan kuin oli yhteisön sisällä näitä epidemioita kouluissa ja varuskunnissa, että jos se esiintyvyys ylittää sen 10/100 000, eli jos esiintyvyys on enemmän kuin 0,01%, niin silloin silloin puhutaan jo epidemiasta. Ja varsinkin sitten, että jos nämä henkilöt ei ole toistensa lähikontakteja, niin kuin nämä ei ole ollut ilmeisestikään, mutta pitää vähän selvitellä, että onko se liikkunut samoissa paikoissa, että tämä huumeiden käyttäjäporukka oli vähän erillään niistä varusmiehistä. Pitää selvitellä, että mä tiedän, että olitteko eilen tubi-luennolla, että oli tämmöinen yhteinen bilepaikka esimerkiksi Turussa ja näin, että vähän näitä semmoisia selvittelyjä. Ja sitten myöskin tulee muistaa, että tämmöinen alueellinen ja yhteisön sisäinen epidemia niin voi esiintyä samanaikaisesti. No, tässä kuitenkin kävi niin, että se kolmas meningokokkitapaus sieltä varuskunnasta, niin hänellä ei ollutkaan meningokokkitautia, vaan hänellä oli ihan sinuiitti. Ja sitten nämä kolme, eli kaksi varusmiestä ja sitten tämä huumeiden käyttäjä, niin heillä oli eri fenotyypit näissä lähemmissä tarkasteluissa, että se ei ollut sitä samaa bakteerikantaa, että nämä oli ihan erillisiä, eli että tässä ei ollut sitten kuitenkaan puhe mistään epidemiasta. Eli ne oli ne kaksi, salmonella ja meningokokki. Ja kuten aina, niin tämmöisessä infektion leviämisessä, niin vaikka sitä niin kuin kovasti jaaritellaan, niin se tärkein asia on kuitenkin infektioiden leviämisen estämisen kohdalla, niin on hyvä käsihygienia. Kiitoksia. Tämmöinen aina kädenvääntökysymys, kun kesä lähestyy ja koululaiset menee, tai siis yleensäkin tämmöinen kesätyöpaikkojen ja sitten nämä McDonald'sille työharjoittelu salmonella todistukset, näytteet, että kuka ne maksaa? Se on työnantaja, joka maksaa. Et jos on oireettoman testauksesta kyse, niin se on työnantaja. Miten koululaiset, tai siis kun ne työharjoitteluun menee, onko se sitten niin kuitenkin kunta, kaupunki, kun se on tämmöinen kouluun liittyvä? Jos se on kouluun liittyvä, niin kyllä en osaa sanoa ihan varmasti, mutta mä olettaisin, että se on kunta. Onko Eeva? Sulla ei ole. Mutta tosiaankin, että jos ei ole työsuhteeseen menossa, koska aina jos on työsuhde kyseessä, niin silloin se on työnantaja, mutta siinä tapauksessa olisi kyllä, olettaisin, kunta, että jos on koululainen, joka
Näin mäkin luulen, että se menee. Joo. Hyvä. Olisiko muita kysymyksiä vielä? Taitaa olla tilanne, ettei ole enempää kysyttävää, joten kiitoksia. Kiitos. Ja